Hyvää huomenta. Työmatkaa tässä tehdään. Se olisi 23. päivä heinäkuuta ja töihin tarvitsisi mennä. 20 on lämmintä aamulla, että on tosi lämmin aamulla. Vähän pilvistä, mutta ei kuitenkaan vettä sada. Se on 28 luvannut tähän päivään. Katsotaan mitä se päivä tuo tullessaan. Mä tossa kattonut hiukan, kun tekis mieli hankkia uusi kamera, semmonen järkkärikamera. Ja vaihtoehtoja tuntuu olevan aika tavalla. En oikein tiedä sitten minkälaisen sitä hankkis, kun tuntuu, että menee pää sekaisin, mitä enemmän niitä lukee, arvosteluja ja testejä ja kattelee. Kamera olisi tarkoitus tulla kumminkin semmoiseen kuvaamiseen nyt lähinnä silleen, että kun tuolla nyt mettässä kävelee ja reissaa, niin semmoiseen tarkoitukseen, ja sitten että siinä olisi nyt jonkun sortin hyvät noin video-ominaisuudet, ja plussaa olisi, jos se olisi vielä semmonen, että se voi pienessä vesisatteessa pitää mukana. Jotain tämmöistä. Hintaluokka voisi olla siinä alta 2 tonnin. Ettei ainakaan kauheasti ylimielellään, mutta 1,5 ja 2 väliin. Semmonen jotain, niin jos on hyviä kokemuksia ja ehdotuksia, mikä siihen käyttöön olisi mainio, niin voi pistää sitten vähän vinkkiä ja viestiä sen tiimoilta. Lähinnä tämmönen ajatus olisi, että olisi jonkunnäköinen objektiivi, että vähän kauempaakin saisi kohdetta kuvattua, että ei tarvitse aina ihan viereen mennä. Mutta ei mitään niin kauheita superzoomia tarvi olla kyllä. Tämmönen olisi mielessä. Mulla on Nikonin kamera, se on vanha jo. Ihan toimiva kamera. Halpa semmonen, mutta toimii kumminkin. Haluaisin sitten vähän päivittää uudempaan sitten sen osalta. Sais tehtyä noita luontokuvauksia sitten vähän paremmin. Niin heittäkää vinkkiä ja viestiä, minkälaista kalustoa löytyy ja mistä tykkäätte omassa kamerassa ja mistä ette tykkää. Niin on itsekin sit mukavampi vähän miettiä, että onko samoja ajatuksia. Mä oon tuossa lähdössä vähän lomareissulle syyskuussa, niin jos sitä ennen ehtis hankkimaan kameran, niin tää kamera, millä mä nyt kuvaan, niin tää on Insta360 ACE Pro malli, että ei ole se viimeisin, mutta tää on kuvalaadultaan ja kuvaamiseen ihan mainio, mutta kun tässä ei ole sitä zoomausominaisuutta, niin sen takia kaipaisin vähän toisenlaista. Mä pistän ton visiirin kiinni. Toisenlaista kameraa sitten kaipaisin ja pääsis vähän lähemmäksi, kun tässä ei ole tommonen yksinkertainen zoomi, niin muuten tässä on ominaisuuksia ihan riittävästi, ja se kun se pelittää hienosti ton kännykän kautta, että sillä voi etäohjata ynnä muuta, niin semmonen olisi mielessä sitten. En
tiedä, ei oikein ihan pelkkää videokameraakaan välttämättä niinkään mieli tekisi, mutta semmonen, millä nyt voi kuvata luontoa ja ihmisiä, maisemia ja eläimiä. Ja olisi kohtuullinen zoomausmahdollisuus, niin voisi vähän kauempaakin pellolta sitten peuroja ja kaureja hirviä pongata, kun on vaikka kytiskopissa, niin jotain tämmöstä pistäkää vinkkiä tulemaan. Joo. Mä tykkään tosta kuvaamisesta, se on ihan hauskaa. Kiva jälkikäteen sitten katsella, mitä kaikkea on tullut tehtyä ja mukava katsella sitten. Mulla on noita riistakameroja aika paljon nyt tällä hetkellä. Ne kuvaa tietysti aina monesti samaa paikkaa, niitä ei joka päivä jaksa lähteä siirtämään. On 16 kameraa vai 17 tällä hetkellä. Kaikki ei ole nyt mettäs, että hyvin pitkälti ne painottuu noille ruokintapaikoille ja kyttäyskopeille ja suolakiville ja tämmösille. Että syksyllä sitten tulee tietysti vähän enemmän materiaalia, kun elukat liikkuu ja metsästysaika, niin pääsee sitten itsekin vähän paremmin niitä seuraamaan. 4 Reolinkin kameraa. 2 niistä on tällä hetkellä tuolla kyttäyspaikoilla ja sitten mulla on Cardepron riistakamera, mikä on osoittautunut todella hyväksi kameraksi kuvan laadullisesti ja videon laadullisesti, ja sitten appisovellus, mikä siinä on, niin se on viimeisen päälle. Tällä hetkellä voisin sanoa, että varmaan yksi parhaista sovelluksista, mitä riistakameroilla on. Monipuolinen, toiminnallisuuksia on vaikka kuinka paljon. Ja se on nyt ollut mulla 1,5 kuukautta käytössä, niin en voi sanoa huonoa siitä ollenkaan, että on kyllä viimeisen päällä. Sitten mulla on Browningin kamera ja se ei lähetä, se kamera, se kuvaa muistikortille, niin siinä on toinen semmonen kamera, mikä on video laadultas erittäin hyvä ja päiväkuvat on uskomattoman selkeitä, kirkkaita ja mikki, mikä kamerassa on, niin on todella herkkä. Sieltä kuulee kyllä luonnon äänet kaukaa ja lintujen laulut ynnä muut. Sama on tässä Cardepron kamerassa, niin siinä on äärettömän hyvä mikki. Se on mielenkiintoista niitä videoita seurata ja kuunnella, kun se tulee se ääni sieltä taustalta mukaan videoon. Sitten on monta muuta merkkiä. Mutta tässä on ehkä ne 2 parasta tällä hetkellä. Tuossa Cardepron kamerassa niin päivällä kuvaa erittäin hyvää videoa ja yöllä samoin oikein hyvää video tulee. Browningin kamera on päivällä yhtä hyvää, mutta yökuvaus niin ei missään nimessä ole huonoa, mutta ehkä toi Cardepro vie siinä asiassa pienen voiton. Ja akun kesto näissä molemmissa niin tuntuu olevan oikein hyvä. Tällä hetkellä Browningin kamerassa ei ole ulkoinen akku kytkettynä. Et siellä on paristoilla ihan, ja niin Cardeprossa on sisäinen oma akku, mikä on vaihdettavissa. Sitten siihen on kytketty aurinkopaneeli kiinni. Ja näyttäisi olevan oikeinkin pätevä laite. Molempiin saa aurinkopaneelit, Browningin ja Cardepron kameraan, mutta Cardeprohan mulla on vaan se hankittuna tällä hetkellä. Ja ne on 12 voltin kameroita, eli voi kytkeä suoraan 12 voltin akkuun.
Ja sen lisäksi Browningissa voi käyttää ladattavia litium-ionipattereita, mitkä on osoittautunut kestävyydeltään ja käytettävyydeltä muutenkin niin tosi hyväksi. Että tuossa Carre Pron kamerassa mä tilasin sen kameran mukana tuli se oma kiinteä 8000 mAh akku ja sitten mä otin toisen samanlaisen siihen mukaan, että jos tulee talvi ja kylmä ja aurinkopaneeli ei lataa, niin sitten on aina sitten yksi ylimääräinen, minkä voi viedä kun kameralla käy. Mutta vielä ei ole tarvinnut vaihtaa, että siellä on mun mielestä sieltä on tullut videoita nyt sitten 500 varmaan tämän 1,5 kuukauden aikana ja päiväkuvat on 20 sekuntia pitkiä ja yöllä kuvaa 10 sekuntia, mä oon sen semmoisen säätänyt. Niin siellä on varmaan 80% vielä virtaa jäljellä. On paikkana muuten semmonen, että ei aurinko oikein paista siihen kunnolla, kun se on keskellä mettää. Että on puustoa sen verran edessä, mutta lataa se nyt kuitenkin, että jos se nyt saisi suunnattua niin, että se kuvaa aurinkoon koko ajan, niin se tietysti parantaisi sitä tilannetta. Ja Browningin kamerassa kun kävin, siitä on vähemmän tullut kuvia, se on semmoisessa paikassa, mutta 100% se nyt vielä näyttää. Mä molemmat vein suurin piirtein samaan aikaan sinne kuvaamaan. No niin, nyt oltais Turussa ja vielä pikku matka, niin ollaan työpaikalla.